No niin, nyt ollaan reissusta selvitty takaisin tänne kotiin Tampereelle ja tänään pitäisi nyt korjata tää KTM-ongelma. Niin kuin jotkut oli siellä videoon kommentoinutkin tuonne pääkanavalle, että miksi ihmeessä lähditte menemään, että todennäköisesti se ongelma oli aika pieni, niin itse asiassa ongelma oli aika pieni kyllä. Silloin meillä oli semmonen fiilis, että me on nähty maisemia tarpeeksi, niin ei vittetty jäädä sinne enempää pyörimään, että jokainen saa elää oman elämänsä ja me tehtiin semmonen päätös, että hei, me on nähty nyt ihan tarpeeksi, me voidaan hyvillä mieli lähteä taas kohti kotia. Eli ei jäänyt paha maku suuhun siitä, että lähdettiin vähän etuajassa. Kyllä, sen vian olisi voinut ehkä kenties paikantaa siellä tien päällä, mutta milläs korjaat, koska tällainen osa tosiaan täytyy hankkia. Osakoodi on tällainen, eli ihan alkuperäinen Kotarin osa, kävin sen liikkeestä hakemassa 15 euron sytytystulpan hattu. Eli tää on se osa, minkä tää pyörä vaatii. Eli asiaa on tässä nyt vähän tutkinut. Mä vein pyörän tallille, se sai kuivuus siellä pari päivää ja laitoin vähän kontaktispreitä kaikkiin eri liittimiin. Se ei suoraan poistunut ongelmaa, mutta ihan hyvä se oli, koska pari liitintä oli vähän hapettuneen näköisiä, mutta vika nyt on paikallistettu tänne tulpan hattuun ja se täytyy nyt vaihtaa. Eli nyt mun täytyisi laittaa tänne vaan uusi tulpahattu paikalle ja heittää tuo vanha roskiin ja sitten täytyisikin kokeilla, että lähteekö pyörä käyntiin. Eli tehdään se nyt seuraavaksi. Täytyy vaan tää vanha tulpahattu pyöritä tältä irti. Ja sytytyspuolen johtoinen tuli tosiaan uusittua ennen reissuun lähtöä, eli vika ei ollut siinä, vaan tässä vanhassa tulpahatussa. En ole ihan varma, että onko tätä ikinä edes vaihdettu, niin tää on vaihtokunnossa, eli tää voi heittää käytössä roskiin. Eli vanha vaan pois ja uutta paikalle, mutta ensin täytyy tarkistaa vaan, että tuolla on tarpeeksi sitä johdinta jäljellä. Ja nyt näyttää siltä, että siitä pitäisi ottaa semmonen 0,5 senttiä pois, että tää puree kunnolla tää uusi tulpahattu. Eli mä teen sen nyt ja laitetaan uusi tulpahattu paikalle ja kokeillaan, että lähtääkö mopo nyt viimein käyntiin. Ja tadaa, uusi tulpahattu on siellä paikallaan. Tukevasti laitoin sen kunnolla alas asti. Kyllä se huomasi, että se on ihan pakasta vedetty, koska se oli paljon tiukemmalla sovitteella kuin se edellinen. Ja nyt täytyy vaan kokeilla, että lähteekö mopo vielä käyntiin. Aika moni siellä kommenteissa totesi, että nyt meni staattori tai johtosarjan vaihtoon tai jotain, niin ei sentään. Kyllä näistä yleensä aika pienellä selviää, että toistaiseksi ei ole käynyt mitään kovin suurta. Okei, Kawasakista joskus ehkä kone kilkkas, mutta Kotarin kanssa nyt pääsee aika halvalla, eli 15 euron osa kyseessä, joka aiheutti tuon harmin. Tarkoitus oli vaihtaa se silloin jo tuon sytytyspuolella yhteydessä, kun mä tilasin noi osat, mutta eihän mä älynyt, että sitä ei tulekaan, sitä tulpahattua siinä mukana. Mä olisin uskonut, että se tulee, mutta eipä tullut. Niin harmillinen juttu, kun sitä ei silloin sattunut, koska muuten ne olisi todennäköisesti ollut aika paljon mukavin pohjoisen reissu. Mutta epäonnistunut nyt toivottavasti selvitty. Tampereella on ehkä hieman parempi keli kuin siellä pohjoisessa, ainakin lämmintä oli 20 astetta. Ja Kotari taas toimii, eli sitten vaan sivukate kiinni, penkki paikalle, työkalut takas varastoon ja vetoja taas pyörällä. Kiitokset videon katsomista, palataan taas jokin päivä asiaan.